Me autamme työyhteisöjä olemaan parempi versio itsestään. Kun ihmisillä on töissä hyvä olla, myös työn tehokkuus on parempi. Työyhteisöt kohtaavat nykyään yhä useammin haasteita esimerkiksi muutoksiin sopeutumisessa, työn kuormittavuuden säätelyssä ja inhimillisemmässä johtamisessa, jotka siten heikentävät työyhteisön hyvinvointia ja tehokkuutta. Valmennustrio on tukenut satoja työyhteisöjä ja auttanut heitä löytämään ratkaisuja vuodesta 2016. Työyhteisövalmentajamme räätälöivät koulutuksemme aina asiakkaan tarpeiden ja työyhteisön erityispiirteiden mukaan. Yhdessä varmistamme, että organisaatio pysyy kilpailukykyisenä ja jatkaa kehittymistään. Työhyvinvointi todellakin mahdollistaa menestyksen ja kasvun. Esimerkiksi kehittämisohjelmamme kautta asiakkaidemme työhyvinvointi on parantunut jopa 20% vuoden aikana, mikä on tarkoittanut satojen tuhansien eurojen hyötyä tuottavuuden nousun vuoksi. Valmennustrio. Työyhteisöjen kehittäjä, joka luo inhimillisempiä ja tuloksellisempia työpaikkoja.